Eli tää on taas iissä vaihteen vuoksi ja mä en tiedä mikä toi pullo on. Koskaan meitä ei ole pullosuussa nähty. Ei. Katsokaa ensimmäinen versio tosta alhaalta. Niin jo, mä ajattelin tehdä uudelleen tää kummankaan juomapeliasia. Joo, eli meille tuli muutama kysymys Snapissa, että kummankaan. Ja sitten meillä on tässä listassa, mistä me lähdetään käymään nyt läpi näitä kummankaan kysymyksiä. Yes. Eli siis pelihän rullaa aivan samalla tavalla kuin viimeksi. Otetaan shottia aina kun ollaan samaa mieltä ja otetaan välissä muutakin juomaa, jos tulee vaikka jano. Eli ensimmäinen. Roope Salminen vai Lauri Tähkä? No! Hommahan nää! Siis mie en pidä hirveästi Roope Salmisesta, se on jotenkin ylikäytetty. Kuulosti jotenkin cheek-hommilta. Mut niin, mutta Lauri Tähkä, se on aika kamalaa. Siis eikö se tullut se vitun keittokirjoitetaanko tällainen? Kummalta? Lauri Tähkältä. Mietin. Ainakin joku sanoi jollain videolla, tuli Keittokirja. Siis Lauri Tähkä minä en ole ikinä digannut, en siis millään tavalla. En ulkonäöllisesti, en musiikillisesti, en sen niinku yleisen olemuksenkaan kannalta, ei kiitos, niin minä otan sen Roope Salmisen, vaikka se on ylihypetetty ja se on aika ruma myöskin. No itse asiassa ei se mitenkään komeakaan ole, mutta ei siis ei millään pahalla. Mikäs meidän viime videossa oli vissiin kans joku tämmönen, että nää ei oo millään pahalla, mutta ollaan samaa mieltä, eli Miten meni niinku omasta? Kalja! Niin nyt mennään videopelimaailmaan. ai että, Resident Evil. josta mä en tiedä mitään. Nimenomaan. Tällaiset hahmot kuin Chris Redfield vai Pierce Nivens? Mun on pakko nyt vedota ehkä tähän käpyfiiliaan. Käpyfiliaan. Mutta sen vanhemman, joka on mun tietääkseni Chris Kyllä. Redfield. Minä otan hänet. Minä otan Pierce, niin ei tule. Mitä helvettiä? Joo. Kunnioitan valintaasi. Mut joo, me ei juoda. Jee. Jee. Seuraavaan kehiin. Next. Aito Mäkki vai Adiel Hasla? Ei mitään haju. Mutta by the way. Minä näytin ne Minä silloin. en muista. No googlaa. Vai häkki? Mäkki. Mäkki. Aito häkki. Voi vittu. Ja vai? Tää. Hyi. Ihan tulee vituusen limasen perus. Hei, nyt sitten. Mutta ei tuokaan kyllä parempi ollut. Tui. Okei, no nyt siis. Sä koitti nämä lasit pois. Mä otan ton. Eli Adiel Hasla. Joo. Mä juua, koska mä oon aivan samaa mieltä. Nyt otetaan niin. Mä todellakin ottaisin Adiel Haslan. Kaikilla tavalla. Ja seuraavana yksi mun lemppareista näistä on Arttu Lindeman vai Jaakko Parkkali. Kuka oli se Jaakko? Et sä muista, meillä oli siis läppejä illalla. Se sanoi, Jaakko Parkkali. joo. Ei vittu. Arttu Lindeman niinku. Todellakin. Hyi vittu. Sori. Aivan jäätävää paskaa. Me otetaan shottia, koska Arttu Lindeman. Bisset läikkyy. Hullu hatutekijä vai Saksikäsi Edward, minkä me aina luen seksikäsi tai seksikäsi. Seksikäs en valinnut. Hullu hatun tekijä siis. Otat sen. Otan hullu hatun tekijä. Kaikin tavoin. Siis se on niin sekaisin. Se on niin hyvä. Mut sit niin toisaalta se Seksikäs Edward. Seksikäs Edward. Saksikäsi Edwardi. Okei, se kiukula on symppi. Siis se on jotenkin niin saatana symppis. Se on niin reppana. Ja sit siellä on semmos kaikkea nahkasta kiiltävää ihanaa päällä. Niin Tykkään. kuin Antti Tuiskulla. Haluat semmosen kellon kädet? Haluan kuitenkin semmoset kellon kädet, eli myy eli hatuntekijä. Hatutekijä. Kaljaa tällä kertaa taas. Kaljaa. Miksi mä kerron? No joo. Pappi vai poliisi? Poliisi. No poliisi, en nyt pappia halua. No niin. Otetaan samaan. Tää oli sama tyylinen. Eli jalkapalloilija vai skeittaaja?
jalkapalloilija. Paitsi. Okei, joo. No, ei mut jotenkin skeittaus kiinnostaa, kyllä jalkapallokaan, mutta mä oon nyt kattonut jalkapalloa, niin ehkä nyt taas sillä huumassa. No mä ottaisin skeittää. Jos siinä on Ragnar, niin sitten. Ragnar! Kun Islannin joukkueessa oli kun Ragnar, niin pitää minkä näköinen se, mutta se nimi jäi vaan mieleen. Okei, mut juo sille poliisille. Juo sille poliisille viiniä. Viintä. Team Edward vai Team Jacob? Ei kumpikaan, jos ei saisi päättää. Mä ottaisin alpakan mieluummin kylläkin. Saanko se Team Alpakka? Joo. Mä olisin kyllä myös Team Jacob, koska okei, mä en tykkää mistään ihmissusi-asioista, ne on aina niin perseestä, Niin mutta... joo. Okei, Eli tää oli siis ihmissusille. Patrik Laine vai Jesse Puljujärvi? Jesse Puljujärvi. Ota, mä mietin. Koska se Patrik Laine näyttää ihan kouluampuja. Ei kaikkien videoissa olla, että Patrik Laine on kouluampuja. Mä otan Patrik Laineen. Jes, mä oon juoda ihanaa. Sami Hedberg vai Ilari Johansson? Koomikoita. Koomikoita, koomikkoja, koomikkeja. Ottaisin varmaan... Ota, mikä se oli? Sami Hedberg ja Joo, Ilari Johansson. Ottaisin Ilari Johanssonin. Niin. Koska Sami Hedberg se on vähän... Mie en ehkä nauti Sami Hedbergistä hirveästi. No. Joo. Ilari on hyvät jutut. Ilari, ai että. Tässä välikommenttina me yritettiin ottaa Jussi Vatanen tai Antti Tuisku tähän peliin mukaan, mutta kun se on aina Jussi Vatanen tai se on aina Antti Tuisku, niin me ei voitu ottaa niitä. Mutta jos ne on niinku molemmat, niin kumpi se sitten olisi? En tiedä. No Antti Tuisku. Antti Tuisku. Mitä helvettiä? No mut niinku, ei niitä vaan kun ne on aina ne, mutta se myös kipattiin, koska se oli aivan paska juttu. Eli Timo Soini vai Paavo Väyrynen? Ollaan. Siis okei, vastaus on ei Timo Soini. Ei Timo Soini. Vastaus on ei se, koska... Mut toisaalta... Ei se Timo Soinille, vaan se Paavo Väyryselle, kun sitä kattoo niinku näin. Se pystyy tekemään monta asiaa samaan aikaan varmaan. Ja se on varmaan aika semmonen niinku menevä. Mitä? Versus Timo Soini, se on semmonen lihaplaneetta. No niin. Se on vissit, että me otetaan Paavo Väyryselle. Otetaan Paavo Väyryselle viiniä vai kaljaa. Otetaan tähän väliin YouTubettajia, nyt kun ollaan tälleen YouTuben maailmassa. Eli Henry Harjusola vai Teemu Sumel? Toi on paha. Tää on oikeesti Tää paha. on oikeesti vaikea. Me mietin tätä aikaisemminkin ja tää on oikeesti paha. Se on oikeesti vaikea. Sillä kun kummatkin on aivan vitun huikeita, mut sit ne on kuitenkin niin erilaisia. Ne on niin samanlaisia, ne on niin erilaisia, ne on niin huikeita, ne on niin Dior ja lopeta. Nimenomaan. Mut siis niinku... Siis kummankaa. Kummankaa. Nimenomaan se on kummankaa. Kummankaa. Minusta tuntuu, että me kuitenkin on siihen Henryyn päin, koska musta tuntuu, että jos me vähänkään niinku tuuppasen sitä toista, niin se niinku katkee. Oi ei, tee mukaan. Ei millään pahalla. Ei, mut kyllä me otin kanssa Hempan kanssa. Henryn kanssa. Mä ottaisin Henryn. Kumpikin ottaa Henryn. Me otetaan siis. Kyllä. Otetaan Henryn. Valitettavasti ihan Mut siis jos niinku ihan totta puhutaan, niin kummankin kanssa. Niinku, että ihan niinku tervetuloa meidän seuraamme, olkaa hyvä. Tulkaa tänne. Me rakastamme teitä. No okei, me ollaan kyllä sos, me ollaan niin sos. No otetaan tällaisia niinku Suomen kansallisihmisiä, eli siis... Suomen kansallisihmisiä. Kyllä, kind of close enough. Vesa-Matti Loiri vai Pirkka-Pekka Petelius? Apua! Uunothan on ihan... Siis... Ai vittu! No on parasta mitä on. Uunot! Ai perkele! Sille, että jos ruvetaan miettimään niinku uran kautta kumpaakin, niin siis paskahuumorihan on parasta. Niin, se on kyllä oikeesti. Tää onkin vähän epämättä välillä, mutta ei se haittaa. Eli kumpi, kun me ollaan valittu?
Siis mies valitsin. Siis se valitsit. Pirkka-Pekka Petelius. Pirkka-Pekka Petelius. Juodaan Pirkka-Pekka. Pirkka-Pekka tulee nyt täältä, mitä? No äsken kun oltiin tommosissa Suomen kansallisihmisissä, niin mennään nyt vähän niinku maailmalle. Eli Vladimir Putin vai Donald Trump? No niin. No siis, minä olen nähnyt sen videon, missä on se... I am gay, I like lumpy. Minä kun olen nähnyt sen videon, että sen Donald Trumpin niinku perukkeja tai tupeita kasvatetaan rannalla, niin mä vaan silleen hell no! Hell no! Silleen, että jos niinku ulkonäöllisesti taas otetaan Putin. Ulkona. Joo, siis ei, jos joku sanoo Donald Trump, niin mulle tulee vaan semmoinen niinku ei. Vähän niinku Timo Soini, se on ei Timo Soini. Nyt on niinku ei Donald Trump. Tää on vissi sitten Putin yhtään. Tää on vissiin Putin, cheers. Sitten mennään leffamaailmaan. Chris Hemsworth, vai Chris Evans? Chris Hemsworth vai Chris Evans? Ehkä mä otan Evansin. Evansin, otat siihen Evansin? Otan Evansin. Mä otan kans. Mä ottaisin Chris Evansin kyllä. Otetaan Evans, Koska se on vaan niinku, se on vaan kuuma piste. Joo, me on rakastanut sitä aina. Sitten lähdetään tämmöiselle taas niinku poliittiselle linjalle. Suomessa. Sipilä vai Stubbi? Kummatkin on siis ihan saatanan perseestä sillä, että niinku ne lupaa asioita, mutta ei pidä niitä. Niinku, ja ne on aika vitun tärkeitä lupauksia, mitä ne on niinku antanut. Että haistakaa vaan vittu kummatkin! Haistakaa. Kun siis kummatkin on yhtä perseestä, niin pitää etsiä jotain asioita, mitkä voisi nostaa toista niinku korkeammalle. No se, että Stubb ei ole ruma. Nimenomaan. Tämä pähkinänkuoressa Suomen politiikka on perseestä, nämä henkilöt ovat perseestä, ei pahalla. Ja Stubb ei ole ruma, joten... Ai ei. No siis... Vähemmän ruma. No Sipilä. Tiedätkö, että se näyttää? Tiedä, se on kauhean. Niin, joten kannatan. verrattuna Stubb ei ole ruma. Joo. Robin vai Isaac? Siinä en ole muuten miettinyt tätä En ollenkaan. miekään. Kuinka laitoin sä haluat olla tässä tilanteessa? Niin, jos otetaan ihan niinku tällä järjen kannalta, niin Isaac Elliot on sakkolihaa. Ja se on hirveän näköinen vielä kaiken lisäksi. Ja siinä muserrettiin pienempää. Se tuntoja kaikki. Niin tollaista voi isä sanoa. Mutta mä otan Robinin. Mä en haluta vankeuteen, mutta otetaan Robin. Robin. Eli nyt kun ollaan päästy kaikkien Timo Soinien ja muiden poliitikkojen makuun, ei nää kyllä ole poliitikkoja, joten miksi me niinku vertaan näitä. Mutta telkkarista tuttuja. Eli Jethro Roosted vai Huutokauppa Keisari. Mä en muista sen nimeä. Se on joku Aki. Kummatkin on niin vitun sos. Just niin. Se oli röyhtysy. Se oli niin vitun sos minun mielestä. Ja muutenkin se naama on sos. Vittu Jethro. No mut se on vähemmän sos. No se on kyllä aivan totta. Minä en kommentoi. Kuunnelkaa häntä. Niin, se on siis Jethron naama on vähemmän sos kuin Akin naama, joten minä otan sen Jethron, vaikka kummatkin on ihan vitun sos. Jethro. Vaikka me ollaan jo mukaan, niin me ei tarvitse tulla tänne. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, todellakaan vähäisimpänä. Ei. Takaisin YouTuben maailmaan, koska me ollaan YouTubessa. Hermanni vai Arttu? Eli kyseessä on nyt Hermanni Hyyryläinen, joka tekee YouTuben videoita. Aivan niin kuin yksi mun leppäreistä. Joo, koska Lappeenranta best. Niin, No kind of. Ja Arttu on hänen tämänhetkinen miesystävänsä. Joten Niin. Hermanni vai Arttu? Hermanni. Hermanni vai Arttu? Hermanni. En edes harkitse, mun ei tarvitse edes miettiä. Niin, Hermanni. Siis Hermanni on tosi ihana. Se on loistava. Todella Paras. ai.
Ja tähän päättyy tämänkertainen kummankaan peli. Toivottavasti piditte tästä todella kovin. Tällä kertaa tää ei ollut niin sos. Että kuule, tehdäänkö vaikka näin, että jos te tykkäsitte, niin thumbs up. Ihan niinku todella paljon. Peukkua paljon, laittakaa Ja vaan. jos haluatte nähdä tämän tyylisiä videoita, että minä fiittaan tämän maailman loistavimman ihmiset seurassa, niin laittakaa kommenttia sun muuta tämmöstä ihanaa, niin minähän tulen siis aivan sillä sekunnilla tänne takaisin, tai sitten tää tulee minun luokseen tai jotain. Niin. Yksinkertaiset ohjeet, peukku, kommentti ja tilaa tämä kanava, koska me ollaan aivan vitun hauskoja. Ja menkää kattoo kaikki linkit tosta alhaalta. Siellä on kaikki tarpeellinen, kaikki hyödyllinen. Ja toivottavasti tykkäsitte. Nähdään ensi videossa. Moikka! Bye!